Sori, kamera heiluu vähän, mutta ihan sama. No niin, Julle. Elikkäs tässä videossa me pelataan mun kaverin kanssa, elikkäs mun duon kanssa, elikkäs Jullen kanssa Fortnitea. Niin hei Julle. Sano moi. No niin, ja pistä radioon. Joo. Niin tässä videossa me pelataan 4 eri kauhupeliä Fortniteissa. Te ette kuule peliääniä, eikä teidän tarvitse kuulla niitä, ei kun tarvitaan kuulla. No niin, nyt te kuulette peliäänet. Ottakaa mun pitää laittaa peliääni vähän vielä isommalle. Mitä? Kuka? Kuka oli? Kuka oli? Kuka se oli, kuka murtautuu? Eli mä en kuulla sua niin hyvin. Joo. Oota, mä tuun lähemmäs. No niin. Kuuluuko nyt? Ai hyvin. Mut Julle. Sori, jos tää video on vähän huonompi laatinen, kun mulla ei oo kuvaajaa tällä kertaa. Ne haittaako? Ei. Ai mitä? Mun näyttö pieni. Se haittaa. Ja aloitetaan. Joo. Elikkä se ensimmäisen kauhupelin nimi on The Look Horror. Okei, Julle. Mitä vittua se tulee tänne? Piilo, Julle. Äläkö maailmaa! Vittu se tappoi mut varmaan. Elikkäs 10 tuntia on mennyt. Hänen ikänsä on 24. Vai nevis, Ja hän on kesällä syntynyt. Get out there! Simple Fights. Elikkäs katso. Mitä mä katson? Eli kerropa meidän se haaste, jos me ei voiteta niin. Jos me ei läpäistä näitä kaikkia kauhupeliä alle tunnissa, niin joku katsoja saa giftin. Eikö siis alle paitsi jos näitä ei kaikkia ei voi, ja alle, no laitetaan siihen vielä puoli tuntia, koska nämä saattaa olla vaikeita nämä kaikki niihin Julle. Niin jos ei läpäistä alle tai tunti puolessa, niin sitten me giftataan jollekin. Tai toinen meistä. Eli se yksi horror helvetin. Julle, miksi mä voin liikkua? Eli se yksi horror kestää tuntia. Mä en voi liikkua. Joku voi. Nyt. No niin. Eli se yksi horror kestää tuntia. Ai mitä? Yksi horror kestää tuntia. Niin, mutta tätä lisätään, jos ei sitä aikaa, että tää ei kestä ehkä tuntia, mutta tää voi kestää puoli tuntia. Tuntia puoli. Niin jos tää kestää yli tuntia puoli, niin jollekin onnekkaalle katsojalle lähtee gifti. No elikkä sulle speedrunataan. Meidän pitää vissiin mennä ennäs. Mulle muistaksä sitä, mitäs tästä pitää varmaan painaa? Anna tänne. Virstää 10 000 XP:tä, nice. Kiitos. Pädi. Läppäri. Näin ei Julle ollaan pelattu tätä joskus. Julle, muistatko sitä koodia? Tänne koodi. Ai mitä? Elikkä jos te katsotte tätä videota ja pelaatte tätä Loot Horror joskus, niin pistäkää tää favorit tällä ja se koodi on 60. Vittu. Mä vastaan tälle Julle. Terror. What you going? Are you okay? Mä vastaan, mä painelen vaan kaikki. Mä oon vissiin helpoin, kun hän autoin sitä. Sua kärsyyttää vai?
suoraan syttävä. Silti ollaan tää petikä tänne shottiin. Rakkaudesta niin varsin kotiin. Saattaa syttävä. Kaunis ilme. Mä en voi liikkua taaskaan. Rakkaudesta niin varsin kotiin. Saattaa syttävä. Kaunis ilme. Julle odota! Oikeesti mä liivaan. Joo, tää kauhupeli taisi olla tässä. Editä on video. Niin, mutta tää voi loppua tähän. Tää video loppuu. Tähän ei oo nyt. Tää video loppuu ehkä sen takia, koska mulla on näitä liikkumisvlogeja. Ja niinhän Julle, että heti kun me saadaan oman supportkoodin, niin sitten tulee jäsenyydet ja sitten tulee joka kuukausi giftijäsenyydet. No niinhän Julle. Niinhän Julle. Me tullaan tekemään videoita tänne. Ja tänne kanavalle tulee paljon videoita. Ja te tulette tällä kanavalla näkemään paljon ihmisiä, kuten elikkäs vaikka Jimiä, Eemiä, elikkäs Eemi on se meidän yksi kuvaaja. Julle turpakiinni, ei tule näkymään. Joo, ei tule näkymään, mitä Julle sanoo. Ja sitten tulee ehkä, jos teille tulee tutuksi possutiimina. Julle ei vielä tiedä niitä, mutta ne ovat pahoja Julle, niitä pitää tappaa. Possut ovat pahoimpia, mitä me voidaan tietää tässä maailmassa, koska possutiimiläiset on kiusaajia, ne kiusaa myitä, ne nirhaa myitä, eli possutiimiläiset on pahimpia vihollisia. Jos joskus Neijo tekee oman kanavan, niin kaikki laittakaa dislikeja sen videoille, ja sitten kun kukaan ei tilaa sen kanavan, niin saatte giftin multa. Niin. Nyt on hyvä tietää oikeesti. Sä oot ärsyttävää ja se suole laukuttavaa. Sitten ollaan galbedi kättänyt shottiin. Rakkaudesta leikata kotiin. Sä oot mitä vittua? Julle, kato tuon takana on vittu haulikko Julle. Ja sit takana on verinen puukka. Yllitä se ammuta se pakka. Vittu se tappaa meidät. Jos se sanoo humperi, niin mä juoksen vittu. Ei, hei, chillaa. Chill bro. Älä tapaa meitä. Et me terror. Älä hunttaa meitä. Hei, ei saa metsästää. Ei saa metsästää. Joo, mä juoksen aina. Eikö mä lähden tän perään. Joo, Julle, lähetään ton perään. Mennään sen perään. Ei missään. Kyllä mä en voi taaskaan liikkua. Mä en voi taaskaan liikkua, odota! Mun pitää ottaa aina noin kaikki maailman paskimmat tekstit loppuun. Joka päivä stelmus loppii, rakkaudesta näkemässä kotiin. Miks sä kiusaat? Ja muistakaa myös tilata Ahtin kanava. Ihan Julle. Ja tilatkaa vittu se kanava. Ja vittu, lyökää sitä vittu mikä se on. Tykkäysnappia ihan täyttä. Ja ne jotka painaa sitä saa keksin, niinhän Julle. Niin että ne jotka vittu mäsäyttää sitä tilausnappia ja tykkäysnappia, niin saa keksin, niinhän Julle. Vittu, ampukaa tussarilla sitä tykkäysnappia, lyökää sitä vaikka vittu vasaralla, kunhan te painatte sitä, niin ootte good boyta, saatte keksejä ja kaikkea. Ja pahoittelen, ensi viikolla ei tule pelivideoita, koska mä joudun lähteä jonnekin himmakin reissuun. Ja mä ja Julle pysytään silti yhteyksissä, niin ihan Julle. Ja tänään tulee ehkä iltavideona Division 1, jos me päästään niin ihan Julle. Julle. Mitä sä nyt Julle?
Siellä dissat Ellua. Ja tilatkaa Peteen kanava. Ja tilatkaa kanava. Eli pitääkö meidän mennä nyt samaan? Kiikareita pitäis nyt seurailla. Niin kiikari. Ja seuraa. Ja heti kun mä saan mun koneen toimimaan, niin tulee myös Minecraft-videoita niihin hyvin. Ei kun siis ei tule Minecraft-videoita ehkä, mutta jos te haluatte niitä, niin voimme tehdä ne hyvin. Rakkaudesta ei kun nyt on tää jolla. Metsä hoitaa se. Ei kun mennään molemmat yllä. Kato, tää on 200 ikureita, kattokaa. Tästä me mennään alas. Sitten tää pitää tällä. Tää pitää tehdä jolla. Vittu, mä missaan tää. Voitko säkin tulla tekemään tätä? Ai mitä? Sä et läpässyt tätä. Ei, tuli niin lähellä. Mä pääsin koko ajan vikaan. No mä pääsin koko ajan ensimmäisenä. No en nyt oikeesti vikaan pääsin. Vittu! Tää yksi. En mä tiedä pääsinkö mä vikaan, mutta mä pääsin aika lähellä. Videolla on todistettu, että ihan just lentää ohjaasena. Ja sitten kun on 100 tilaajaa, niin tulee vittu mä soin sen, ota siitä, istu alas, sit down! Get the fucking old new ship! I love you! Baby shark. Mä pääsin sinne. Eli mä vangitsin mut. Ota alla munaa mies! Kolavut! Eli mä nyt oon päässyt siitä. Ota alla! Sä oot pelottavaa. Mä vastaan tähän. Sä oot nouresko. Ei oo nettiä. Ei oo vittu tuolla palaa. Palaa mies sarjaan verrataan. Mua pelottaa laitteelle. Älä mene! Mä en pysty liikkumaan sitä. Älä mene! Uduta, että minä pääsen liikkeelle. No mä oon tässä. Mä pääsen liikkeelle. Joo, tää horrori loppuu tähän. Elikkäs. Ei kun mä pääsen liikkumaan. La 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 va. Mursu. Eli mä sillä löydän. Mursu. Mursun kanalla se on parasta kyllä. Eli sä katsot mun kanssa. Ai mitä? Mä katsot. Eihän oo. No mä ainakin menen omaa reittaa, koska mä oon mennyt täältä ennenkin. Mä menin viimeksi Erkon kanssa. Täällähän se tulipalo on, mä en näe. Mitä oot? Mä näen. Mä oon tulipalo on irti ja mä kaipaan sua. Niin kun tulitippujat. Eikö miten se menee, en muista. Mä oon maailman rajalla. 60 päivässä maailman ympäri. Sarja on alkanut. Mä tekin kuulaa. Mitä? Tänään oot. Mä oon maailmansodassa.
Missä sä oot? Missä sä oot? Hei! Missä sä oot? Tämä on typerä leikki, tunnut. Muuten sulla on kärsyttävää, ja sulla on ärsyttävää. Sit jollain kärsyttävässä rakkaudestani mut potiiksaalta. Mennäänkö me Mingille? Kuule, minne me mennään? Vesatarko. Eikö minne mennään? Joo, mä menen sitten itse sinne, kun et sä voit kertoa minne pitää mennä. Niin minä menen, mä jätän sut sinne heittoon. Vessikään. Joo, jää sinä sinne heittoon. Etkö mä oo? Mä menen ilman heittoon. Kohta puolin tällä tulipalolla alkaa olla. Mä menen tähän. Mitä kiusaat? Ai. Kyllä muista meidän haaste, me pitäis speedrunnaa. Ai mitä ei saa? Pitää speedrunnaa, me ei oo kiptoamassa kellekään. No kun sä katot. Mä menin tänne turville! Ei kun joo, tää horrori oli tässä, mä lähden loppuun, heippa. Kyllä liivataan, tää horrori oli tässä. Mä oon lähin jonnekin ja mä en enää tiedä mihin. No kun sä jäit sinne, etkä tullut mun perässä. Oi vittu mä vitsin. No ihan sama Julle, onks sä lopissa? Koska mä oon... Face Nova. Julle, tuukko nää lupiin? Julle! Julle! No. Tuukko nää lupiin? Se on V-A-R-A-S-T-O. Julle, tää on kestänyt jo 17 minuuttia. Miksi tää seurasit sua? Mulla on se iso. Mä liivasin! Mä sanoin jo 3 kertaa! Joo, mä liivan partista heippa. Mä kuulun, kun tää puhelu kuuluu niin paska. Tule lopiin, vitun nussi! Vitun porno ihminen oikeesti, nussi äitäs. What the fuck is mikä bitch? En mä voi. Ui, täällä isi, että Mä ei sanon, ole että mulla ei toimi hauskaa. edes. Tämä ei ole hauskaa. Minä Eski heitetty toimi ihmeen väliin. Kurpa kiinni. Vieläkään sitäkään tajua. Kurpa kiinni äyssi. Eski ei toimi. No, älä luule mua tyhmäksi. Jos muuten sulla toimii aamulla Eski kyllä. Aamulla kun sä pelaat sitä OG:tä sulla toimi Eski. Koska miten sä olit muuten voinut vaihtaa se F3? Niin, sä voisit sen Eskin F3. Mulla oikeesti ei oo hauskaa. Julle, jos sä sanot, että sä pystyt yhdistää sun paskan puhelimeen, niin vittu pelaa puhelimella! Ai porttia. Niin vittu. Se toimii. Sä sanoit, että mistä tulee sun... Mulla on Epic Games. Pidä se turpa kiinni ja kuuntele! Mä käynnistän portin uuden. Et käynnistä. Et sä pysty käynnistä, kun et sä pysty panna Eskeäkään. Mä painoin M. Mä olin siinä kartalla. Sitten mä menin tuolla alhaalta ja menin pois portista. Häh? Miten sä hakkaat? Koska et sä pysty... Sun pitää tulla lopi ja sieltä pistää painaa sitä vitun ruksia, mikä on yleensä saatana tuolla. Mä oon nyt Epic Games launcheissa.
vittu oikeas. Mä pelaan sen seuraavan Horrori 1. Mikä se oli? Mulle tästä tuli vitun tylsä video varmaan. Mulle. Tiedätkö miksi tästä tuli vitun tylsä video? Ja jätin sä lähti alussa väärään suuntaan. No vittu, miksi sä seuraat? Mä jos olisit mennyt itse oikeaan suuntaan, niin sinä olisit vittu löytänyt sinne ja sitten sä olisit ottanut sen tulipalon pois sieltä, painut sitä nappia ja sitten minä olisin teleportannut sinne, vittu. No lopeta toi video. Vittu, mä lopetan sut. Mä ihan just kyllä lopetan sut. Ota uutta, meni jotain. Mä oon sus teräjää oikein. Oikeesti Julle, se ei oo ihan tosta keräjää oikein. Ai mitä? Keräjää oikeuteen Julle oikeesti. Laittakaa Julle keräjää oikeuteen. Se oli. Bobi Julle keräjää oikeesta. Julle karkaa keräjää oikeesta. Haistakaa paskaa koko keräjää oikein. Vittu ei voi olla noin vaikeeta sun Fortnitea. Eli aloita nyt uusi video. Joo vittu, tähän menee mun koko muisti paska saatana. Tuu nyt sitä Forttia ja mennään vittu uuteen horroriin. Vittu täällä sopii se joku ruu. Oi oi. Joku paraa, eikä On menossa ensin. Joo, tässä videossa me ei pelatakaan 4 vitun kauhupeliä, eli horroria, vaan me mennään nyt jotain toista peliä. Koska Julle perseilee. Eiku kumpi tässä perseilee? No kummakin me perseillään niin. Me perseillään niin vitusti, että naiset, eiku, mitä mä selitän? Tää puhelu on niin paska. Tiedätkö mikä muu on paska? Mitä? Sä oot häpeä pilkku poika nimeltään Pieni Mulkku. Nimi on ihan tiedes vaan Julli. Sä et edes launcherissa, saata! Sun nimi on Kuje. Mä oon englannin Kuje. Vittu mä oon se englannin kuin saata. Julle, sä et oo launcherissa että Epic Gamesissa. Julle. Julle! Julle. No, Miksi et oo Fortissa? mä tuon. Sä et oo Intelaunssakaan. Onhan mitä vittu. Sä oot offline Minago. Video voi todistaa. Mä oltiin oikeassa katsoikaa Julle perseili. Joo, mä lopetan vaan tän videon Julle. Joo. Ja ensi video tulee ehkä tänä iltana. Moikka! Mursu!